No niin, terve! Täällä on Bloxor ja mä näytän tutoriaalin, mitenkä saadaan Infinite Jumps, eli Flyhack Sly 2 emulaattorilla ja Cheat Engine 6.5. Tai no, se nyt on ihan sama mikä engine se on, mutta samasen. Eli juttu on se, että ensin painetaan tosta vilkkuvasta systeemistä ja valitaan täältä se ajan emulaattori, eli tämä. Noin. Sitten otetaan 2 kertaa ja sekataan, että asetukset on näin. 4 baittia ja exit value ja näin ne pitää olla tällä tavalla. Sitten laitetaan tuohon 0, siis 2 hyppyä ja me laitetaan tähän 0 first scan. Noin. Sitten me laitetaan 1 hyppy. Se on yhtä suuri kuin 1. Noin. Laitetaan 2. Yhtä suuri kuin 0. Siis mitä tää toimii on se, että kun tässä on näitä lukuja paljon, niin aina kun sä teet 2 hyppyä, niin se on 0 ja se on aina 1 ja me vaan skannataan täältä. Me tehdään nyt 1 hyppy. Otetaan 1. Ja tossa niinku näkyy ne monta lukua tässä on tässä listassa. Voidaan aina vähentää. Tehdään 2 hyppyä. Ja laitetaan 0. Ja 1 hyppy. Laitetaan 1. Okei, tässä nyt on jotain lukuja. Me nähdään, että se on varmasti toi ali. Joo. Koska se vaihtuu niin kuin näyttää. Aina kun mä hyppään 1, niin se on 1 ja 2, 0. Ja tää Flyhackin päälle laittaminen on helppoa. Laitetaan, että valvoja 1 ja tsekataan toi boksi. Noin. Ja nyt meillä itse asiassa on se lahekon päällä. Eli se on done. Ja semmonen pikku ongelma tässä on silleen, että sun pitää tehdä tää joka levelissä erikseen. Eli joka leveli pitää tehdä tää erikseen. Ja jokaiseen mestaan, esimerkiksi jos sä menet John Bisonin mökkiin, niin sun pitää, ja sä haluat käyttää siellä Flyhackia, sun pitää erikseen tehdä uudestaan tää prosessi ja hankkii. Mut hyvä puoli on taas se, että ne pysyy ne luvut, eli jos mä vaihdan leveliin, Dimitrin leveliin, tuun takas tähän, niin tää toimii sitten täällä edelleen. Tässä levelissä tää. Eli ei tarvitse kuin kerran, joka se sitten vaan tallentaa tänne. Eli tosta noin. Seivaa. Mut joo, se olisi nyt kaikki tältä erää. Ja katsotaan, jos tulee jotain muuta tutorial shittiä, niin voidaan näyttää, miten ne hoidetaan. Ei tässä sitten sen kummempaa, että se olisi moro.